Raita Environment on suomalainen perheyritys, jonka erikoisalana on ympäristötekniikka. Me autamme silloin, kun vapaa-ajan asunnolle halutaan nykyajan mukavuudet. Meiltä saat WC, harmaavesi ja sekajätevesiratkaisut, joissa käytetään markkinoiden edistyneimpiä puhdistustekniikoita. Raita Biobox on biologinen puhdistamo, joka on tarkoitettu harmaille jätevesille. Se toimii luonnon ehdoilla. Biologisesti asumisesta aiheutuvia jätevesiä puhdistaen ja luontoa säästäen. Se on helppohoitoinen ja järkevä ratkaisu loma-asutukseen. Bioboxista löytyy erikokoisia malleja eri käyttötarkoituksiin. Niistä suurin, Biobox XL, on laajennettavissa pientalopuhdistamoksi. Käyttökulut ovat erittäin pienet. Suodatinelementit ovat puhdistettavia, eikä laite tarvitse sähköä. Saat meiltä tuotteet niin mökille, kotiin kuin maatalouteen. Tutustu koko valikoimaamme. raita.com